Tehtävä 70. Halutaan funktiolle fx sini x miinus sini 2x määrittää sellainen integraalifunktio, joka toteuttaa ehdon, että x:n arvolla pi funktion arvo on 2. Lähdetään ensin integroimaan. Summa voidaan integroida termeittäin. Noin. Sinin integraali on miinus kosiini x. No sitten siellä on yhdistetyn funktion integraali. Ja sisäfunktiona on 2x. Niinpä tarvitaan sen sisäfunktion derivaatta 2 tuohon eteen. Kerron kakkosella tuon lausekkeen, mutta kerron samanaikaisesti puolella, että en muuta lausekkeen arvoa. Niinpä saadaan integraali miinus puoli kertaa ja sitten sini 2x integraali on miinus kosiini 2x plus integroimisvakio c. Niinpä kyseisen funktion kaikki integraalifunktiot ovat muotoa miinus kosiini x plus puoli kosiini 2x plus c. Ja nyt sitten tämä ehto f-arvolla pi on 2. Niinpä sijoitetaan x:n paikalle pi. Noin. Ja muistellaan sitten, että no mitäs oli kosiini pi? Se on miinus 1 ja kosiini 2 pi on 1. Siis miinus 1 plus puoli kertaa 1 plus c on 2. Ja mitä sieltä tulee? Puolitoista plus c on 2, eli c saa arvon puoli. Ja näin kysytty integraalifunktio on muotoa. Laitetaanpa toiseen järjestykseen tuolta, että puoli kosiini 2x miinus kosiini x plus puoli. Ja siinäpä se.